Tähän loppuun vielä. Välillä huomaa siis, että opettajan työssä tulee oltua vähän turhan kyyninen. Mutta niin oikeasti, kyllähän semmoisiakin lapsia on, joista voi tulla ihan hyviäkin ihmisiä. Mutta opettajan ammatti, se on hieno ammatti. Se on oikeasti tosi monipuolinen. Et siinä on niin paljon erilaisia mahdollisuuksia, niin hermostua. Matematiikan tunti. En tee mitään, jos ei saa käyttää laskinta. Paha olo, ei mun tarvitse, jos mä en halua. Äidinkieli, en osaa kirjoittaa. Anteeksi, että myöhästyin. En keksi mitään, päähän koskee, ei oo kynää, unohtu kotiin. Musiikki, laulettaisiko tämä laulu? Ei tätä laulua voi laulaa, laula keskenäs. Liikunta, mulla ei oo verkkareita, ei oo, unohtu kotiin, paha olo, ei mun tarvitse, jos mä en halua, joko voi lähteä, no niin, mulla on kyynärpäissä ihottumaa. Ruokatunti, taasko näkkileipää, täällä haisee ihan paska, Amerikassa on joka päivä hampurilaisia. Tekninen työ en osaa, unohtuu, sattuu sormeen. Ei mun tarvitse, jos mä en halua, joko voi lähteä. Voinko mä tehdä CD-soittimen? Haista vittu! Ympäristö ja luonnontieto. Mä oon tappanut 13 variksen poikasta. Mä naapurin koiran. Joko voi lähteä. Opettaja, mikä sun tehtävä on tässä järjestelmässä? Kuka sut on valinnut meidän opettajaksi? Millä perusteella? Uskonto en ymmärrä. Sikhi unohtuu buddha. Mä oon vähän myöhässä. Joko voi lähteä. En aio tutustua kehenkään, niin ei tarvi tietää. Kuvaamataito, joko voi lähteä, mä oon vähän myöhässä, mulla on 6 edellistä työtä kesken, ei missään on näin huonoja värejä. Tukiopetus, missä sä oot töissä, milloin sä oot töissä, sä valehtelet. Sitten vielä työpäivän jälkeen naapurikoulun kierrätysiltapäivässä vierailevana opettajana kysyn, että minne te laittaisitte tämmöisen ruosteisen työhön kelpaamattoman sahan. Vastaus on, että työnnä perseeseesi. Kiitos paljon, Marju Kämäräkin.